Tekee kaaloräppiä. Anne unohdin, nyt otetaan uusinta. No. Kerron teille tarinan Kouvolan tummista. Ihme juttu, jos et meitä kadulla tunnista. Voit tulla käymään, jos uskallat vaan, mut ei tarvi käydä meille. Aukomaan on tallissa hevoset, 12 aikaiset miehillä povessa. 2 kakkoset, viinaa kun juuvaa, niin sitä juuvan kunnolla. Ja aina herätään hyvällä omalla tunnolla. Tähän se ehtisi puolessa tunnissa, viinakaupan väliä vaan juosta. Vaan tähän se ehtisi puolessa tunnissa, viinakaupan väliä vaan juosta. En oo kyllä keksinyt yhtään. No anna mennä, anna lisää, mennään. Ostin tuossa hevosen takaperin vaan. Sitä ajoin vähän treenaamaan. Se voitti sitten Vermossa yhden kerran. Se oli mun tuuri sen verran, et sain sitten sen koninkin myytyy. Mut pitähän kaalon tyytyy siihen joskus, jos vain saa leivän päälle makkaraa. Vaan ettähän se ehtisi puolessa tunnissa, viinakaupan väliä vaan juosta. Vaan ettähän se ehtisi puolessa tunnissa, viinakaupan väliä vaan juosta. Ei mennyt 5/5, mutta melkein sinne päin.